huomenna se alkaa. Vitsi, vähän siistiä. Mä käyn äkkiä kattoo hei niitten nettisivut vielä. Hattara, joo. Vitsi, hei mun pitää varmaan soittaa sinne. Pitäisköhän mun huomioida jotain vielä ennen työn alkamista. Joo, mä soitan sinne. Kahvilahattara Laura. No Pirre, tosi Pirteä tässä, moi. No moikka. Hei, mä olisin halunnut vaan vähän varmistella, että tuunko mä huomenna 8:00 töihin ja onko vielä jotain, mitä mun pitäisi huomioida sitten työn kannalta huomenna? No eipä tässä sen kummempaa, eli 8:00 aloitellaan ja ihan tärkeintä, että tuot itses paikalle. Eli hei, tervetuloa, nähdään huomenna. No hei, ihana kuulla. Hei, nähdään sitten huomenna. Moi moi. Moi moi.